punakypärää, mutta ei onnistu tippumaan tuo kiekko nyt Mäntysen ohjauksesta sisään, mutta sen jälkeen se on jo toisessa päässä. Selostaja sekoilee ja naureskelee edelliselle tilanteelle. Siinä on hyvin, hyvin lähellä Keupan neljäs maali. Nyt veikkaan, että Vuorio käy pyytämässä tuosta videotarkistusta, koska kiekko pyöri siellä sen näköisesti maaliviivalla aikaisemmin. Tässä nähdään tuo tilanne aiemmin. Kiekko... No tästä kuvakulmasta näyttää siltä, että ei käy maalissa, mutta veikkaan, että tuo tarkistetaan videolta. Vastaiskusta kuitenkin KV iskee Aallon toimesta kiekon ohi Parviaisen. Ja sikäli mikäli tähän tilanne päättyy, niin se on 1-3, mutta veikkaan, että tuo käydään vielä tsekkaamassa. Vahva arvaus on näin. Kyllä. Ja ihan aiheesta käyvät katsomassa. Tuosta kuvakulmasta, mikä täältä ylhäältä näkyy, näytti siltä, että ei käy. Keskusta nyt kyllä Ohtonen ajaa aivan liian pienen tilaa, mutta siellä on kuitenkin tilaa ja sitten on kiekko uudestaan maalissa ja näin on. Ja se taitaa olla Mikael Mihalev-Vasnitsa. Ohton. Kiekkopoikia vastaan lukemin 4-1. Sertali tulee sitten vierailulle tänne myöhemmin jossain, no lähellä käytiin ainakin. Mutta ei taida Vesaa ja saada siitä Kolobanille siinä aloitusvoitto. Takala. Hyvä heitti. Siihen maalin eteen meneekö? Meneehän se sinne. Tuto ottaa erittäin vahvan kiinnityksen tähän kamppailuun. Taitaa olla Ranskan poika. Ja Kolobani, joka sen sinne survaisee. Se taitaa olla... No, tulipa vähän aikaisin sanottua. Eihän hän sitä ratkaisua sitten itse kuitenkaan tee, vaan käy kysymässä sitä muilta. Joten vedetään sen verran takaisinpäin.
Laukaus suoraan Paulaharjun varusteisiin ja siitä lima yksin läpi ja tästä tulee rankkari. Tästä on tultava rankkari. Ei tule. Vaihtaa ja sitten vahaa vaihtovirhe ja sieltä lähtee Tino Sireen. Sireen tulee! Ja sitten tuleeko tästä rankkari perä? Sen kulmaan, jossa on vastassa Tamminen. Pylkkänen laukoo. Irtokiekko ei saada sisään nyt. Jos joskus voi ottaa hyvän jäähyn, niin nyt. Tämä oli sellainen. Tässä vielä uusintana Tamminen toimittaa kiekon viivaan ja maalin edessä iso kortti pääsee unelma. Ja sitten lähtee käyntiin. Ja heti rangaistus. Kampitusrangan. Koivusaari lähtee istumaan 2 minuuttista. Tästä hän kamppaa Teri Ändin. Tää keupaketju hyllymyllyä päälle, mutta KV pääsee iskemään vastaan. Nyt lähtee sitten siitä jälleen kerran. Kantola viivasta heittää kohti maalia siinä. Sitten rikotaan sillä tavoin. Eteenpäin Airo. Airo menee nurin Västilän otteessa. Ja no niin, Pekko on kultakypärän kantaja. Tänään se lähtee kotonin laukaus. Se on tuommoinen pikku nätti ranne kohti hokkimaalia, mutta siinä ei ole maskia. Pystymme heittämään sille pelipaikalle, minne tarvetta on. Sitten tulee Ketterälle hyökkäys päästä. Summittainen syöttö Gajetilta ja näin seuraava jäähy tulee Hokin puolelle, kun Pyykkönen lähtee kohta kaksi. Selänne antaa paineen ja ottaa siitä myös sitten rangaistuksen. Hänninen, kiekko päätyy, Ketola, vastassa Hakanen, pääsee siihen väliin, mutta siinä on myöskin Parkkinen sitten. Voitti nuo sen kaleottelut lukemin 7-1 ja 3-1. Tästäkään ei kuitenkaan takaiskumaalia tule. Sisikov Ruotsille siihen keskustaan. Ja nyt oli oikeastaan Joona Lehtisen pakko ottaa tuosta tilanteesta rangaistus. Sen verran maukas paikka oli siihen Jesse. Lammen syöttö suoraan Sisikovin lapaan. Sisikov lähtee haastamaan puolustusta. Hankkii siitä rangaistuksen. Ottonen saa pelattua sen eteenpäin 1-1 Ketteliin. Hommaa jälleen ylivoimaa, vaan hommaako? Jääskeläinen.
ja vartalollan antaa puolustukselle aikaa ja tilaa. Avata peliä ja sitten pomppi! Virtanen, ei kyllä siellä tulee lisää. Ja näin, tyhjä maali edessä, Virtanen, ja se on siellä! Se on siellä! Se on pitkä.